Tosiaan ennen kuin mennään varsinaiseen tähän ensimmäiseen substanssiosuuteen tänään, niin sanon muutamia näitä käytännön asioita. Mä olen siis Anu Kastaneda ja toimin tässä tänään puheenjohtajana ja olen täällä THL:ssä tutkimuspäällikkö ja vedän täällä tämmöistä niin sanottua Monet-asiantuntijaryhmää, joka on tämmöinen THL:n uusi monikulttuuristen väestöjen terveyteen ja hyvinvointiin ja niiden tutkimiseen ja kehittämiseen keskittynyt asiantuntijaryhmä. No tästä Palomas-hankkeesta sanoisin pari sanaa, eli tämä kyseessähän on siis pakolaisten mielenterveystoimien valtakunnallinen kehittämishanke, ja tässä Palomassa sen idea on siis siinä, että pyritään rakentamaan tämmöinen toimintamalli pakolaista ja vastaavista lähtökohdista tulevien mielenterveystyöhön ja mielenterveyden tukemiseen. Ja tässä Paloma-hankkeessa on kolme vaihetta, joista ensimmäinen vaihe, eli tämmöinen niin sanottu tiedonkeruuvaihe, on nyt ohi. Se toteutettiin viime vuonna. Tämä vuosi on tätä niin sanottua tämän kerätyn tiedon perusteella rakennettavaa toimintamallin aikaa, joka sitten tosiaan tämän vuoden aikana tulee rakennetuksi ja se tullaan jalkauttamaan ensi vuoden aikana. Ja tätä hanketta THL:n kanssa toteuttaa yhteistyössä Kuopion yliopistollinen sairaala, Suomen mielenterveysseura, HYKS-psykiatria ja Hämeenlinnan kaupunki. Ja rahoittajana toimii turvapaikka-, maahanmuutto- ja kotouttamisrahasto, jolle olemme siis tietenkin erittäin kiitollisia. Käytännön asia vielä, eli ensimmäisenä pyrimme aina jokaisen esityksen loppuun jättää muutaman minuutin aikaa mahdollisille kysymyksille ja kommenteille, joten kysykää rohkeasti kaikenlaista, mitä tulee mieleen. Varmasti myös kesken esityksiä saa kysyä, jos niikseen tulee, mutta siis tietäkää myös, että lopussa siihen jää erityistä aikaa. Toinen asia liittyy kehotukseen twiittaamaan, kuten tuolla lukee, hashtag THL Paloma on osoite, jossa voi twiittailla niin halutessaan. Kolmas käytännön asia liittyy tähän taidepläjäykseen, joka meillä on esillä tuolla pääoven yhteydessä. Siellä on siis kahden Suomessa asuvan irakilaistaustaisen taiteilijan töitä. Al-Dabbagh ja Al-Rawe ovat ystävällisesti nämä teokset tuoneet tänne esille ja haluavat myös kertoa, että teokset ovat myytävänä, joten jos jotakuta kiinnostaa niitä ostaa, niin siellä on tämmöinen vihko, mihin voi yhteistietoja jättää yhteydenottoa varten. Ja viimeinen käytännön asia liittyi WC-tiloihin, eli sisäänkäynnin molemmin, tai tuolla pääovien molemmin puolin löytyy WC sekä sitten tuossa alakerrassa, eli tästä kun rappuset alas ja tiukka käännös vasemmalle ja siitä suoraan eteenpäin, niin sieltä löytyy myös sitten WC. Tässähän on meillä informatiivisessa päivässä varsin vähän taukoja, joten siksikin nämä ohjeistukset, että käytetään ne huolellisesti. No sitten käytännön asiana vielä sellainen, että meillä saatiin juuri meidän päivän ensimmäiseltä varsinaiselta puhujalta, eli tohtori Kirsi Peltoselta viesti, että juna on pahasti myöhässä, joten tehtiin tämmöinen käytännön toimenpide ja sovittiin, että Ferdinand Karoff ja Kirsi Peltonen vaihtavat näitä puhujien paikkoja. Eli nyt seuraavana meille puhuu siis Ferdinand Karoff. Hän on siis psykologi ja toiminut pitkään kidutettujen kuntoutuskeskuksessa psykologina ja erilaisissa Punaisen Ristin tehtävissä sekä Suomessa että maailmalla ja puhuu meille nyt sitten lähestymistavoista traumatisoituneiden pakolaisten hoitamiseen. Lämpimästi tervetuloa, Ferkku.